yhdistä rankimmista treeneistä, mitä on koskaan tehnyt. Urheilijalle semmoisia tärkeimpiä oppeja, miten pitää niinku koittaa sisäistää. Tässä on ollut treenit nyt vähän katkolla. Treenaaminen jatkuu täällä Jyväskylässä. Tänään olisi kovan treenin päivä ja siihen liittyen niin lähdetään käymään pienellä tarkistusreissulla, että missä tämän päivän treeni tehdään. Tervetuloa vlogiin! Viime päivät on ollut silleen, että toi asfaltti on ollut ihan pitävää, sillä mä just ajattelin, että pystyisi vetämään täällä ylämäkitreenin, mutta nyt sitten justiinsa tänään, kun pitäisi vetää, niin täällä on aika paljon talvisemman näköistä kuin mitä mä toivoin, mutta mä käyn tässä aamulla nyt tarkistamassa vähän, miltä se mäki näyttää, että onko siinä toiveita vetää tänään. Hirveän liukkaan tuntunen se ei oo. Se ei oo niinku jäässä tuolta alta. En mä silleen niinku odottanutkaan, että se olisi jäässä. Että kyllä tää silleen niinku lupaisi, että tässä pystyisi ylämäkiä vetämään. Silleen jos mä tähän parin tunnin päästä tuun, niin tää on varmaan vieläkin parempi, kun tää keli on tästä pikkusen lauhtumaan päin. Tuossa kun tää kausi alkoi, niin tuli taas silleen mietittyä, että mitä tällä kaudella pystyisi tekemään paremmin. Ja siinä tuli sitten just ideaksi silleen, että yksi juttu voisi ainakin olla, että jotain tehostusta niin tuohon palautumiseen. Ja sitä kautta tuli sitten just ideaksi toi kompressiolahkeet, mitä mä oon nähnyt käytössä. Että semmonen voisi olla niin kuin hyvä lisä tohon. Just semmosena niin kuin aineenvaihduntaa kiihdyttävänä, hermostoa palauttavana, niin siihen se varmasti toimisi oikein hyvin. Ja siihen mulle lähti nyt sitten yhteistyöhön toi Joyful Air. Ja oli kyllä kiva, että lähtivät, koska toi Joyful Air oli semmonen, että vaikka eivät olisi lähteneetkään yhteistyöhön, niin mä olisin silti päätynyt niihin, koska tosiaan siinä kohti, kun oli tehty päätös, että haluaa noi kompressiolahkeet hommata, niin selvitteli tietenkin vähän silleen, että haluaisi myös hommata sitten kaikkein parhaat kerralla. Ja mun mielestä noi vaikutti kaikkein parhaimmalta nimenomaan ennen kuin edes otin heihin yhteyttä. No se on toi kammioteknologia, eli se miten noi housut täyttyy, niin se on niinku muita kehittyneempiä. Se on patentoitu teknologia. Sen lisäksi ne on tosi tehokkaat, että ilmeisesti se moottori, mikä noissa on, niin on markkinoiden tehokkain, että semmoista puristusvoimaa kyllä löytyy sitten kanssa. 6 tunnin akun kesto on tosi kätevä ja nämä on lisäksi myös tosi monipuoliset, että ei ole pelkästään sitä yhdenlaista puristusta, vaan löytyy 6 eri ohjelmaa, miten se tuo sitä kompressiota. Että on semmosia niin kuin selkeästi enemmän sitä hermostoa palauttavia ohjelmia ja sitten löytyy semmosia niin kuin hierovia ja elastisoivia ohjelmia kanssa. Että on niin kuin moneen eri tilanteeseen pystyy nimenomaan käyttämään noita housuja sitten. Ja noihan tosiaan ei ole siis varsinaisesti lahkeet, vaan nimenomaan kompressiohousut, koska ne tulee tänne niin kuin lantiolle asti ja tulee niin kuin sitä kautta sitten pakarakin käsiteltyä siinä samalla. Ja itsellä oli kyllä myös tosi arvokasta se, että toi Joyful Air on nimenomaan kotimainen yritys. Otetaan tää Kortetniityn mäki semmonen, että oli sitten lyhyitä mäkiä tai pitkiä mäkiä, niin tähän liittyy semmosia lämpimiä muistoja. Varmaan 6 kilon viimeiseen parin vuoteen oli. Pitkiä mäkiä mä en tässä toisaalta kovin montaa kertaa vetänyt, että siihen mulla on vakiopaikka sitten Saarijärvellä ja siihen Saarijärven mäkiin verrattuna tää on kyllä siis paljon jyrkempi ja nyt miten mä aion sen tänään vielä vetää, niin siihen vielä pidempikin. Tästä kun päiväkodilta lähtee, siinä on alkuun vähän loivempaa, pääsee hyvin vauhtia, käännytään tonne jyrkemmälle pätkälle, niin siinä kohti sitten on just sopivasti liikaa vauhtia, että siihen vähän alkaa sitten jalka väsymään. Ja just kun pääsee vähän niin kuin huipulle, niin nousu loppuu vaan sen verran, että pujahdetaan tosta tien toiselle puolelle ja käännytään kohti Skandikkia. Ja nousu vaan sitten jatkuu sinne. Ne harvat kerrat, kun on tässä pitkiä mäkiä tehnyt, niin ne on kyllä sitten myös jäänyt mieleen semmosena niin kuin yhdistä rankimmista treeneistä, mitä on koskaan tehnyt. Et katsotaan mitä tänään nyt on sitten luvassa, että mä vedän eka muutaman kerran nyt niin kuin pitkän mäen, sen jälkeen sarjapalautus ja sitten tulee vielä lyhyitä mäkiä 10 päälle. Pitkät mäet tehty. Tuli kyllä ihan hyvin. Sai silleen, kyllähän se koville otti, kyllä sinne niinku happea vaatii tonne nouseminen, mutta
Mutta ihan silleen vahvasti tuli. Ja vähän jännitti, että saaks vedettyä noin pitkät mäet silleen, että sais vältettyä sen fiiliksen, että olisi niinku ihan all out ja olisi sitten ihan takki tyhjä, kun pitäisi lähteä näihin lyhyisiin mäkiin. Ja mun mielestä mä kyllä onnistuin siinä, että jäi just semmonen fiilis, että olisi pystynyt vielä vetämään lisääkin noita pitkiä mäkiä, mikä tosiaan nyt oli se aika välttämätön fiilis siinä kohti, kun mäkiä tässä on vielä jäljellä. Mulla toi viimeinen veto oli 2.48, silleen, että jos joku haluaa tulla kokeilemaan. Olen kyllä tyytyväinen siitä päätöksestä, että pääsin tehdä ton treenin tuossa aamupäivällä eikä siirtää iltapäivään, koska nyt tuolla saattaa lunta, niin ei se ainakaan yhtään parempi, jos ollut iltapäivällä. Mutta nytpä tässä on testissä sitten tätä uutta palautumisrutiinia, että ruoan jälkeen hyppäsin tänne housuihin sitten pötköttelemään ja se nyt sitten selviää myöhemmin vähän, että mikä on se kokemus siitä, kuinka hyvin nämä palauttaa, mutta tässä vaiheessa saa kyllä jo sen sanoa, että näissä on erittäin mukava istua näissä housuissa, että jotenkin tykkää tosi paljon tuosta fiiliksestä, kun tulee toi kompressio tuohon jalan ympärille, että se on kyllä kiva. Pari päivää vähän katkolla, kun tuli vähän yllättäenkin tuommoista jalkavaivaa ja se nyt sitten tuntui just siltä, että ei ole oikein järkevää lähteä tekemään juoksutreeniä. Vähän harmi homma toi, että tuli jotain jalkavaivaa, tuossa on mennyt tähän asti niin hyvin, että nyt sitten joutuu ottamaan pikkusen iisisti ja tuohan se toki sitten pikkusen huolta. Mä kävin se nyt sitten tuossa kuvauttamassa, nyt se sitten odotellaan sieltä vähän tuloksia, että miltä se näyttää. Aina jotenkin tämmöisessä tilanteessa huomaa kyllä sen, että se on niin helppo sanoa aina silleen muille, että tulee jotain vaivaa, niin pitää niinku rohkeasti vaan oikeasti sitten heivata niistä treeneistä ja näin. Mutta se on sitten, kun se osuu omalle kohdalle, niin se on jotenkin haasteellista aina sitten, kun on semmoisessa hyvässä drivissa siinä treenien suhteen, että treenit rullaa eteenpäin ja on semmoinen hyvä meno siinä tekemisissä. Ja sitten tulee joku tommonen takaisku, niin jotenkin ajatus on heti silleen vaan, että ei se haittaa, että antaa mennä vaan, että kyllä se tästä ei millään haluaisi irtautua siitä hyvästä treeniputkesta, mikä siinä on menossa. Okei, tilannepäivitys silleen, että lääkäri oli yhteydessä ja jalassa ei ole mitään rikki, että se on erittäin hyvä uutinen ja sitten muutenkin saatiin vähän hoidettua jalkaa silleen, että ne tuntemukset tuossa on sanotaan käytännössä nyt pois. Että nyt mä oon pari päivää tässä vähän kokeilu juoksua vähän silleen, että millä se jalka rupeaa taas tuntumaan tuossa juostessa ja se on ihan ok ja nyt tässä aletaan palaamaan normaaliin treenaamiseen ja siitä nyt ensimmäisenä mä teen tänään nyt sitten VK jo tuossa matolla sitten, että päästään taas vähän tuntumaan kiinni. Joo, VKkin oli hyvä ja voi tässä kohti vähän jo uskaltaa tuulitella silleen, että eivät tuossa vaivassa ollut mitään sen dramaattisempaa, että se saatiin nyt tällä hallintaa nyt silleen viikon kevennys juoksuharjoittelusta. Et joo, harmi jäi nyt sitten pari kovaa treeniä
tekemättä nyt sitten viime viikolta, mutta onko sillä lopulta silleen hirveästi mitään väliä, kun kyse oli siitä, että saatko tehtyä ne treenit vai sitten, että onko tässä niinku riski, että tämä pitkittyy paljon pahemmaksi vaivaksi, niin totta kai se on silloin sen arvosta, että jättää ne pari treeniä sitten pois tosta. Että mun mielestä silleen niinku urheilijalle semmosia tärkeimpiä oppeja, miten pitää niinku koittaa sisäistää. En tiedä, onko itsekään vielä niin täysin sisäistynyt, mutta pitää niinku osata suhtautua vakavasti noihin vaivoihin, kun ne on pieniä, ettei niistä tulisi isoja. Nyt ollaan itselle aika nostalgisenkin treenin parissa. Tätä voisi varmaan sanoa jonkinlaiseksi Saarijärvi-spesiaaliksi. Eli tää on semmonen treeni, mitä mä oon niinku tosi nuoresta asti tehnyt täällä, kun on Saarijärvellä ollut. Ja se on nimenomaan vain tässä paikassa, että vain näissä portaissa täällä Monnarissa. Mä teen niinku nopeusvoimasettejä tässä. Tää kun on aloitettu tekemään, niin mä tein tässä vielä näiden putkien alla, mutta tää on nyt hyvä kehityksen mittari, kun enää ei siinä kannata tehdä. Noi Joyful Airin palautuspieksut on kyllä tuntunut tosi hyvillä, että se on ollut vähän just silleen, että aina jos on treenin jälkeen tuntunut vähän niin kuin rasittuneelta jalat, niin sitten kun menee niihin ja pistää niin kuin sopiva palautusohjelma sieltä pyörimään, niin se niin kuin freesaa jalkoja tosi hyvin. Esimerkiksi aamupäivän treenin jälkeen kun käy niissä ja sitten on niin kuin tuntuu, että iltapäivän treenissä on taas niin kuin paljon semmoiset tuoreemman tuntuiset jalat. Olen tykännyt niistä niin paljon, että pakkasin ne mukaan tännekin, eli nyt mä oon täällä jo Etelä-Afrikkaan saapunut, missä meillä tosiaan harjoitusleiri on nyt sitten alkamassa täällä 2000 metrin korkeudessa taas täällä tutussa Dalstrom-kylässä sitten, että palataan ensi vlogissa sitten näihin maisemiin. Täällä me tosiaan nyt tullaan viettämään sitten joulukin, että tosiaan tässä vaiheessa paina tykkäys, tilaa kanava. Oikein paljon kiitoksia super thanksille ja kippari kuittaa. Mitäs pitikään sanoa?